Oikein hyvää lokakuun 28. päivää ja tervetuloa Ossin Leffa-arkisto-kanavalle. Vähäosaisissa jännäreissä ollaan viimeiset 3 videota pyöritty siellä 90-luvun alussa. Mutta tällä kertaa harpataankin aika monta vuotta eteenpäin ja mennään tuonne 90-luvun loppupuolelle. Ne kaikki, jotka ovat nälkäisimpiä tiedon suhteen, että mitä sitten nämä viimeiset 4 videota mukaan lukien tämä pitää sisällään. Eli meillä on vielä 2 vähäosaista jännäriä, jotka sijoittuvat 90-luvun loppuun, ja sitten vielä 2 vähäosaista jännäriä, jotka ovat 2000-luvulta. Halusin tähän ottaa myös hieman uudempaakin elokuvaa mukaan. Tällä kertaa meidän vähäosaisena flikkinä toimii vuodelta 1997 Wishmaster, jonka ohjauksesta vastaa Robert Kurtzman. Vaikkakin elokuva kuuluu Wes Craven Collectioniin, niin on Wes Craven ollut tässä vain päätuottajana, eli ei ole vastannut tämän elokuvan ohjauksesta. No, kauhuelokuva pahiksia, niitähän on monia. On Jason Voorheesia, Pinheadia, The Tall Mania ja niin edelleen. Mutta varmaan harvemmin kuulet Wishmasterista puhuttavan, kun puhutaan parhaista kauhuelokuvapahiksista. Itselle tuosta Wishmasterista tulee jonkinlainen Freddy Kruegerin ja Pinheadin sekoitus mieleen. Mutta siitä itse pahiksesta lisää myöhemmin. Elokuvahan on siinä mielessä mielenkiintoinen, että no, se on täynnä erilaisia kameoita. Eli vaikka nämä elokuvan päänäyttelijät nyt eivät mitään älyttömän suosittuja niminäyttelijöitä ole, niin silti tähän on tungettu kyllä varsinkin kauhuelokuvista paljon tuttuja naamoja. Tässä nähdään muun muassa Tony Todd, Kane Hodder, Robert Englund, Joe Pilato, joka siis näytteli Day of the Deadissä Captain Rhodesia, ja monia muita. Ai niin, olihan tässä myös Ted Raimikin pienessä osassa. Wishmaster on aika laadukkaasti tehty elokuva moninkin puolin. Esimerkiksi noista make-up special effekteistä vastaa Nick Gregotero, ja Harry Manfredi on säveltänyt tähän musiikin. Eli voitaisiin sanoa, että tässä on hyvin paljon sieltä kauhugenreistä tekijöitä mukana. Mutta miksi Wishmaster ei ole niin kamalan suosittu elokuva? No, osa tekijä voi tietysti olla se, että Wes Craven ei todellakaan ohjannut tätä, vaan pelkästään tuotti tämän. Wes Craven hän oli jo aikaisemmin 90-luvun puolessa välissä parodisoinut jo slasher-genreä Scream-elokuvalla. Ja ehkä hän päätti, että kauhuelokuvien ohjaamiset saa olla tässä. Wes Craven hän muutenkin aina halusi, no, ohjata romanttisia komedioita. Uskokaa tai älkää. Sanotaan vaikka näin, että Wishmaster tuo mieleen hyvin paljon 80-luvun kauhuelokuvasarjat. Eli joku tämmöinen elokuvasarja, missä on joku yliluonnollinen kauhupahis, joka on sitten kerännyt lukuisia jatko-osia. Siinä mielessä Wishmaster on hyvin kasarielokuva. Tälle elokuvallekin on tehty useita jatko-osia. Ja sanotaan, että tuo elokuvan pahis on hyvin kasarihenkinen. Siinä mielessä, että tuohon 80-luvun kauhuelokuvapahisgalleriaan tämä Wishmaster istuisi oikein hyvin. Eli voitaisiin sanoa, että jos tämä elokuva olisi tehty 80-luvulla, niin tämä olisi varmasti hieman tunnetumpi. Kyllähän tätä nyt jonkun verran porukka tietysti on katsellut ja kauhuelokuvan ystävät varmasti tietävät elokuvan, mutta sanotaan, että ehkä tämä tehtiin suurelle yleisölle ehkä liian myöhään. Wishmaster kertoo siis tällaisesta pahasta hengestä nimeltä Jin, joka sitten on vangittu tuollaiseen punaiseen timanttiin tai opaaliin, mikä tuo teknisesti nyt sitten tuo jalokivi onkaan. Robert Englundin näyttelemä artefaktikeräilijä sitten ostaa erään patsaan, mihin tuo timantti on piilotettu, jonka sisällä tuo Jin on sitten vangittuna. Kun Jin pääsee sitten vapaaksi muutaman kohelluksen ansiosta, hän pääsee tavoittelemaan kaikkivaltiaan voimia.
Mutta siihen on yksi ehto. Hänen on täytettävä jollekin ihmiselle 3 toivomusta. Eräs tämmöinen nuori tutkijanainen, joka on tutkinut tätä timanttia tässä elokuvassa, päätyy sitten niin sanotusti uhriksi. Eli hän on vapauttanut tämän Jinin ja Jin vaatii tältä naiselta, että hänen pitää täyttää nämä 3 toivomusta, että Jin voi sitten päästä ilmeisesti jotenkin maailman kaikki valtiaaksi. Tässä sitten alkaa tietysti tämä ajojahti, kun tämä Jin yrittää sitten jahdata tätä naista ja saada tämän naisen tekemään nämä toiveet. Mutta tässä matkalla tämä Jin, eli Wishmaster, toteuttelee erinäisten ihmisten toiveita. Hän pystyy kuitenkin toteuttamaan kenelle vaan näitä toiveita niin paljon kuin haluaa. Ainoa sääntö, mikä hänellä on, että 3 toivetta hänet vapauttaneelle henkilölle riittää sitten tuohon vapautumiseen. Tietenkin nämä toiveet menevät kaikki aina mönkään. Tästä tulee hieman mieleen jotain vanhoja Twilight Zone-jaksoja. Tai muistan, että tuossa 90-luvun Spider-Man animaatiosarjassakin oli joku tämmönen pahis yhdessä jaksossa, joka toteutti ihmisille toiveita, mitkä menivät sitten aina mönkään. Eli nyt ollaan kaukana siitä semmosesta Aladdin-tyyppisestä toiveiden täyttämisestä. Eli sanotaanko vaikka näin, että toiveet, jos haluat niiden menevän oikein, niin täytyy olla aika yksityiskohtaisia. Itse antaisin elokuvalle 7/10 pistettä. Elokuvassa on ihan ok-efektit. Tuo 90-luku, se tietysti näkyy tuossa elokuvassa. Harvemmin 90-luvulla tehtiin kamalan hyviä kauhuelokuvia, varsinkaan vuosikymmenen loppupäässä. Mutta tässä on ihan hyvä. Tietysti tätäkin voidaan rinnastaa siihen, että kuuluuko kaiken kauhun olla kamalan pelottavaa, koska ei tämä nyt niin kuin kamalan pelottavaa ole. Vähän niin kuin, Universalin vanhat kauhuelokuvat, Draculat, Frankensteinit, eivät ne kamalan pelottavia ole, mutta silti ne ovat tuolla kauhugeneran alla. Ja itse olen sitä mieltä, että kaiken kauhun ei tarvitse olla pelottavaa. Niissä voi olla myös ihan mielenkiintoisia tarinoitakin. Kyllähän Wishmasterilla jonkinnäköinen kulttisuosio on, mutta kyllähän se kauaksi jää näistä 80-luvun kauhusarjoista. Ei enempää tällä erää. Me näemme seuraavan videon parissa.